TD-TNT-TETU Lölle rakkaalla lapsella monta nimeä. Meitä on täällä paikalla vaikuttava määrä, joka on sinänsä vähän yllättävää, koska roolipelaajat vähän valittaa, että aikataulut ei käy yksin, ei pääse koskaan pelaamaan. Ainakin tänään ollaan onnistuttu siinä, että ollaan samassa paikassa juhlistamassa TD-TNT. Tosi ihan kaikkein päivä muistaa ilmoittautua, eli ehkä se täsmällisyys ei ole roolipelaajien hyvin hyvä, mutta innostuminen ja tämmöinen hyvä osallistuminen henki on kyllä selkeästi sitä. Tämä näyttely on Suomen pelimuseon toteuttama, mutta idea ei suinkaan tullut meiltä. Se tuli toisesta suunnasta, toiselta henkilöltä. Mä muistan, kuinka noin vuosi sitten kesällä istuttiin tuolla terassilla Janne Mikolan kanssa, joka on täällä kanssamme tänään. Ja Janne ehdotti tämmöistä, että ensi vuonna 2024 on Dungeons & Dragons 50-vuotis juhlavuosi. Ja pitäisikö järjestää tämmöinen aikajana näyttely pelistä ja sen siihen liittyvistä asioista. Minusta oltiin siinä mun kollega Outi Pehinkankaan kanssa innostuttiin heti aiheesta, mutta meillä ei ollut näyttelytilaa silloin vielä. Mutta onneksi kävi niin, että näyttelytila löytyi itse asiassa tuosta kakkoskerroksesta tuon servin takaa. Siihen sitten lähdin toteuttaa tämmöistä aikajanaa. Moni asia varmaan muuttui siinä matkan varrella, tuli lisää ideoita, ajatuksia. Mutta se perusajatus siitä, mikä Janne silloin esitti, niin se on kyllä edelleen siellä läsnä. Ja haluan Janne jo tässä vaiheessa kiittää sinua tästä erinomaisesta ideasta. Ja haluan pyytää sinut tähän lavalle kertomaan omasta näkökulmasta se, että mistä tämä aikana on kyllä. Joo, kiitoksia. Kuten tässä nyt jo mut vähän esiteltiin, niin mun nimi on Janne Mikola. Ja toimin tässä tämän Dungeons & Dragons 50-vuotta näyttelyn asiantuntijana. Tuossa ammattielämän puolella mulla on ollut erilaisia titteleitä, on puhuttu product managerista ja systems engineeristä ja niin poispäin, mutta sanoisin silti, että Resident Expert kuulostaa on niin mun korvaan hienommalta, mitä mun on niin ikinä ollut. Idea tosiaan tähän lähti meikäläiseltä Redditiä selaillessa. Siellä vaikutan tietyissä subredditeissä. Niitä myöskin moderoiden D&D-nextiä muun muassa. Melkein miljoona käyttäjää siellä. Tuossa viime vuoden puolella mietin, että niin, tosiaan sieltä on se 50-vuotis juhlavuosi tulossa ja on tulossa pikkusen uudistettua laitosta. Ja se on aika iso juttu itse asiassa. Sitten, koska mulla ei ollut suoria kontakteja tänne fabriikkiin, niin otin yhteyden Jukka Kauppiseen, joka tuntee kaikki, ja hänen kautta sitten sain yhteyden fabriikkiin ja päästiin sitten tekemään tämä uudesta tapaaminen, mikä mainittiin tuossa terassilla, ja asiasta päästiin keskustelemaan. Joo, siis TED mulle, sehän on varmasti monille teille muillekin, niin se on tietysti mielessä enemmän kuin peli, koska sehän niin kuin tuottaa mun elämään ja meidän monia muitakin elämää todennäköisesti niin kuin sosiaalista vuorovaikutusta ja yhdessä olla ystävien kanssa ja tekemistä. Mutta se on myös tämmöinen tosi merkittävä niin itseilmaisumuoto, semmoinen jopa niin kuin monimedia, niin sanottu itseilmaisumuoto, siihen kuuluu kirjoittamista, kuvittamista, kartojen piirtämistä, ääninäyttelyä, ehkä joissain pöydissä jopa näyttelyn puolelle menevää tekemistä, rekvisiittaa, pöytien koristelua ja muuta sen tyyppistä. Tämmöistä niin kuin ajatusta tuossa rakentelin, että mun mielestä TED on vähän niin kuin mielikuvituksen linnoitus, jonka portit ovat auki ja vartioimatta. Sitten kun me tehtiin se päätös siitä, että se näyttely tuo löytyi ja tämä näyttely päästiin tekemään, niin oli tosi niin kuin hienoa nähdä näin museotyön ulkopuolisena toimijana, että miten se tiimi sitten kokoontui siihen sen tekemisen ympärille, sekä niin kuin fabriikin henkilökunnasta että sitten myös erittäin ansioituneista ja vaikuttavista vaikuttavaa tekemistä tehneistä DM:istä ja pelikorkoista ja yhdistyksistä myöskin. Että se oli niin kuin, se tekemisen meininki on mun mielestä tosi hieno kyllä joku muuta. Ja ehkä sanoisin myös sen, että onhan se nyt hienoa nähdä, että teitä on täällä näin paljon just tällä hetkellä ja se mun mielestä tietysti mielessä niin paljoi tämän näyttelyn ja sen niin kuin, että tämmöinen on rakennettu, eli tämä kiinnostaa ihmisiä. Ja tietysti mielessähän voisi sanoa, että TD:llähän menee näin 2024 paremmin kuin koskaan, vaikka ehkä joskus Hasbro ja joskus vähän Bisonsta Coastikista yrittää ehkä kampittaa tietysti mielessä, jos näkyy Pinkertonia merkkejä jossain, niin en ole
mieltä pystyy. Mutta joka tapauksessa niin kyllähän tämä DD on iso juttu tällä hetkellä, ja sillä on valtava vaikutus kulttuuriin muuallakin. TV-sarjoihin, elokuviin, tietysti sitten ihan DD:hen pohjautuvia kirjoja, romaaneja on kirjoitettu satoja. On tietysti kaikenlaisia tapahtumia ja sitten modernimpaa mediaa, streamingia ja muuta tämän tyyppistä tuotetaan ja katsotaan. Esimerkiksi niin kuin Twitchin tuottamin kanava on itse asiassa Critical Role, mikä on tietysti myös yllättävän moni pitää sitä videopelaamisen tavallaan striimausalustana, mutta roolipelaaminen sielläkin yksittäisen kanavan muodossa vie. Niin, teidän pelinä mun mielestä todella tärkeä iso niin peli-ilmiö, että ollaan monesti keskusteltu tästä, että mihin sitä voi verrata ja näin poispäin. Ollaan niin puhuttu siitä, että ehkä shakki ja D&D saattaa olla niin kaksi tärkeintä peliä ihmiskunnan historiassa. Tietysti Cooking Go on niin tärkeä vielä shakkia melkein 1000 vuotta vanhempana pelinä. Ja mietiskelin tätä asiaa vielä lisää ja tämmöinen mielenkiintoinen anekdootti, että Monopoly on niin pakko mainita 29 vuotta vuotta vanhana pelinä. Ja sitten semmoinen mielenkiintoinen aspekti tässä on, että Hasbrohan omistaa nämä molemmat, eli D&D ja Monopoly. Mutta joo, se on vaan tämmöinen niin havainto. Joo, ehkä mä luulen, että tuossa paneelissa tulee tuosta niin minun suhteesta D&D ja miten olen siihen niin ryhtynyt ja lähtenyt. Mutta näin ehkä pidemmittä puheitta, niin voisin sanoa, että kiitos, että olette paikalla täällä ja erityisesti ehkä kohdistaa kiitokset omalle peliporukalle, joka on myös lähes kokonaisuudessaan täällä, eli entiset Neverwinterin hilpeät veikot ja nykyiset hämmennyksen aiheuttajat. Siinä on ollut sellainen tilanne, että nyt uudessa kampanjassa ei ole oikein porukalle mikään tietty nimi stikannut ja DM on hiukan joutunut puskemaan, että mikä se voisi olla. Niitä on noin 10 kappaletta kilpailevaa, mutta tämä on se tarttuneen tämä hämmennyksen. Joo, ei mitään, pitemmittä puhetta. Kiitos. Kiitos Janne. Oli ilo tehdä näyttelyä yhdessä. Ja ehkä olen museotutkijan näkökulmasta niin kaikkein kiinnostavinta oli siinä huomata se, että kuinka paljon tämä peli on muuttunut historiansa aikana. Ja ehkä voisi sanoa sen, että ei olemassa vain yhtä Dungeons & Dragons, siellä loppuun aika monta. Se erilainen Dungeons & Dragons esiintyy tietokonepäivissä, elokuvissa, kirjoissa, kun sitten pöydän ääressä. Ja pöydän ääressäkin se saa ihan niin lukemattomia eri muotoja. Senkin takia me haluttiin tuoda tuohon näyttelyyn pelijohtajien kokemuksia ja oikeastaan niin juhlistaa sitä moninaisuutta. Sekä valokuvia pelaamisesta, yksi videodokumentti, äänihaastattelu ja QR-koodien takana ja myös pelattava tietokonepeli. Eli aika monipuolisesti eri asioita esille. Voisi oikeastaan sanoa, että näyttelyn DD ainakin on yhtä monipuolinen kuin D20. Muutama käytännön huomio. Tarjoulut löytyy tosiaan tuosta. Suomessa teistä on jo siellä kerran käymään. Itse DD-näyttely toisesta kerroksesta tuon seinän tai väliseinän takaa. Myös koko muu apteekin kakkoskerros on nyt auki sinne 8 asti. Siellä on uunituore japanilaiset romanssipelit auennut tuolla Pelimuseon äänen studiossa. Siellä on mininäyttely Pelaten terveeksi, joka kertoo siis suomalaisista terveyspeleistä. Sitten meillä on myös tuo suhteellisen tuore Nokia Engagesta kertova fantastinen floppinäyttely, joka on sitten taas tonne päin, pikkasen tuolla yläkirjassa. Illan ohjelma etenee niin, että meillä on seuraavaksi tässä noin 45 minuutin paneeli. Tässä näyttelyssä mukana on näiden pelijohtajien kanssa. Kaikki on päässyt paikalle, joka on mainiota. Ja sen jälkeen on vielä noin 1,5 tuntia aikaa sitten vapaasti tässä kuljeskella ja tutustua näyttelyihin tai nauttia ravintolan antimista. Meitä viittää DJ John Reis, joka soittelee tuossa illan mittaan. Ja tosiaan ravintolavalssin diski on auki 19.30 asti. Ja fabriikin ovet sulkeutuu kello 20 ja sitten siirrytään muun. Ajattelin tässä vaiheessa kiittää meidän näyttelytyöryhmää, ennen kuin kutsun meidän pelijohtajat tänne eteen. Meillä on tässä loppuun aika iso porukka, tehtiin tiiviisti töitä. Ja tämä
koko porukka oli oikeastaan, tai heitä on kiittäminen siitä, että lopputuloksesta tuli oikeastaan aika kriittinenkin onnistuminen. Meillä upeasta näyttelygrafiikasta vastasi meidän Vapriitin graafikko Severi Suni, joka löytyy tuolta yläkerrasta. Hän siellä tarkkailee tilannetta. Severi teki upeaa jälkeen. Meidän korkeakouluharjoittelija Vili Reinhardt, joka on myös tuolla etualueella. Ei ole mukana monessa, mutta toteutti sitten vielä ihan lopussa aika upean sarjan haastattelu, joka on siellä kuunnellut pelijohtajien kanssa. Anne Makkonen, Henna Hautala vastasi siitä, että tuolla näyttelyssä kaikki esineet on paikoillaan. Ja mä laskeskelin, että siellä on varmaan noin 500 ruuvia tuolla, että nyt pari viime päivän aikana kiinni. Eli konservaattorimme Anne. Toki Museokeskusfabriikin muukin väki on ollut tässä mukana. Meillä on täällä lämpimyverstas, meillä on teknistä henkilökuntaa, Kotta, joka on pitänyt huolen siitä, että kaikki toimii. Lisäksi Vilhelmina ja Uutia on hyvä kiittää tässä vaiheessa. Te autoitte kriittisillä hetkellä. Ja toki myös valtava kiitos kaikille mukana oleville pelinostajille, kaikille lainaajille, kaikille lahjoittajille, kaikille, jotka ovat tässä mukana. Eli tämä on todellakin näyttely, joka on tehty yhdessä. Ja tässä nyt on ollut näitä huonoja vitsejä, enemmän tai vähemmän huonoja vitsejä jo useampi, mutta tähän kohtaan ehkä sellainen kysymys teille, että montako seikkailijaa tarvitaan hehkulampun vaihtamista? No, vastaus on tietysti, että kaikki. Koska seikkailijan ryhmää ei saa päästää hajoamaan. Kyllä, ne myös yhdessä. Mutta haluan sanoa, että sinulla on meidän pelinjohtaja.